Hyvää huomenta. Sitten vastataan päivän polttavimpiin kysymyksiin. Tuli kommenttia, että kun sitä puuta on kulunut meillä aika paljon. Vai mihinkähän video se tuli? Johonkin videoon tuli kommenttia kuitenkin, että minkä mittaisia puita meillä poltetaan ja minkä kokoinen on uuninpesä, syvyys. Että, niin, minäpä nyt mittaan uunin syvyyden. Se on 93 senttiä tuo. Tuohon tuhka kippoon asti se on 82 senttiä. Puolen metrin puita myö tuolla poltellaan. Noniin, nyt on tämäkin hoidettu. Tässä vähän altistaa itsensä asiantuntijoiden epäilyksille toisinaan tässä blogihommassa. Niin, semmoista. Tiellä. Meidän pannuhuoneesta löytyy tämmönen pannu. Puukattila. Tämä on Arimax. Varmaan 80-luvulta. Uusi se Britillä, mikä se on Arina, me hommattiin sinne. Ja paisutasäiliö vaihdettiin uuteen. Ja tässä edellinen omistaja on sitten tehnyt tuo, täällä on valaistus vähän huono. Montako lie 1000 litraa tuohon vettä mahtuu, niin vanhaa öljysäiliö tuo niin kuin varaaja. Ja tässä on sitten näitä vilppihommia. Me asennutettiin tää vesi-ilmalämpöpumppusysteemi. Ajateltiin, että korvataan toi puukattila, mutta sittenhän meille paljastui, että niin paljon vie sähköenergiaa tämä laite. Tässä talossa, mikä meillä on, että no, sitä ei voi niinku käyttää ennen kuin tuo talo on remontoitu, mutta onpahan nyt hommattu tuommoinenkin. Muutama vuosihan tuotakin maksellaan tässä pois, mutta tämä vanha on toimivin tässä. Tuo varaajahan ei jaksa pitää lämpöä, että 24 tuntia sitten rupeaa olemaan niin viileätä, ettei pesulla tohdi käydä. Niin tässä se on poltettu, että tuolla sisällä niissä uuninpesissä niin ei ole montaakaan mottia kyllä mennyt tämän talven aikana, että kyllä sitä mä syö sen puu. Pikkuklapeja meillä ei ole ollutkaan muuta kuin ulkosaunan kiukaaseen pallogrillissä joskus makkara paistettu pikkuklapusilla, haloilla, mitä ne on, puilla. Leiviuuni, tuo vasemmanpuoleinen piippu on leiviuuni puuhellan piippu ja se lämmittää niinku puolet tuosta talosta alakertaa. Ja sitten tämä toinen puoli on tuon pannulämmityksen varassa ja yläkerta. Tuo vanha piippu tuolla, pikkupiippu, niin tuossa on ollut toinen tulisia. Tässä on semmoinen, miksikä sä sanotaan, siis tehty tuo kylppäri ja sisävessa ja sauna niin 80-luvulla tähän perästä päin. Ja muuten tämä vanha osa 40-luvulla. Siellä pitäisi olla jonkunmoinen hirsirunko alla. Ja katostahan tämä lämpöä vuotaa, että lumet sulaa tuonne katolle. Sitäkin joskus kysyttiin, että miten se lämpö tuolta tulee viereisestä rakennuksesta tähän taloon, niin tuossa maan alla menee semmoinen kanaali, missä se lämmin vesi kulkee tänne. Että jos jollain on kaukolämpö vaikka kaupunkiolosuhteissa, niin eihän se voimalaitos siinä rivitalo- tai kerrostalopäädyssä ole. Että jostain putkeen myötenhän se siihenkin taloon tulee, niin tämä on vähän niin kuin sama systeemi. Takaisin sisälle. Ja mikä hyöty näistä nyt tässä hommassa on, niin no ruoanlaittohyöty, tunnelmahyöty. Ja täällähän siis on meillä keittiössä myös tämä vesikiertoinen patteri ja olohuoneessa. Mutta jos nämä on lämmitetty, niin sittenhän se vesi virtaa niin kuin lämmin vesi ohi tuonne osiin taloon, missä tuo leivari ei niin kuin tavoita. Niin silleesti sitten. Täällä pyykkikone pauhaa. Täällä meillä on kylppärissä niin myös vesikiertoinen lämmitys ja se puukattila hoitaa. Ja jos se vilppi olisi käytössä, niin se vilppi hoitaisi nämä kaikki. Oman tontin puustosta sen verran, että meillä on tässä 17 tuommoista pihakoivua. Ja sitten tuolla tuo mehtä ei ole meidän, mutta tuolla nurkassa on
olisiko 14 mäntyä siellä. Jotain kuusi alkuja ja sitten tuota niittymaatahan tuossa on mehtitty luonnonvaraisesti. Tää on vanha, vanha hevostalli tuo. Hirsirunko, siellä on tiiltä tuo alaosa ja sitten hirsirunko. Tuo sitten on uudempi hevostalli, tässä on ravi-ihmisiä elellyt aiemmin, niin 2004 on rakennettu tuo EU-standardi hevostalli. Sitten on tuo vanha puusauna tuossa, niin sitä kesäaikaa käytetään ja huoltovarmuus, vehkeitähän se tuo tuommoinen saunakin on myös, että tuota, vesipata siellä on, että saa lämmintä vettä, kunhan saa sitä vettä vaan, että vesiosuuskunnan varassa ollaan. Jossain vaiheessa ehdotettiin meidän koirille, että olisiko juoksunaru miten, niin tuossa koivusta kulkee tuohon saunan viereen, tuohon pihla ja eikö mikä tuo, en mä tiedä mikä puu tuo. Siinä vainulla on juoksuvaieri ja sitten on tuo noin 174-öinen koiratarha, mikä keskellä on vanha maakellari, joka toimii sään. Mutta meidän koirat ei ole pakkasen kestäviä, niin ei ne talvisaikaa näitä käytä. On meillä naapureitakin. Tuolla pelto aukeaa takana yksi talo ja tuolla sitten on tämä saman tien varressa niin toinen talo. Ja meidän talo on tämän tien päässä, eli päättyvän tien päässä. Elikäs meillä ei tässä talossa ole sähköpattereita ollenkaan. Tänään tehdään makaronilaatikkoa. Ei, viime viikolla ei ollut ollenkaan. Olikohan toissa viikolla. Mutta kyllä sitä sen aikaa on, että taas voi tehdä. Olisikohan äitin vuoro syödä välillä? Iskaa. Joo. Mä sain tänään viestiä, että se meidän puukuorma tuleekin jo huomenna. Se piti tulla torstaina, mutta se tuleekin jo huomenna. Niin tein tässä nyt näitä kotihommia silleen, että ruokaa on 8 päiväksi ja siivottu vähän sen ja pyykit pesty, niin pitää sitä kelkkoa niitä puuvajaa. Sain myös päälliköltä viesti, että tää viikko on aika kiireinen töissä, joutuu tekemään pitkää päivää. Niin thank you.
tauon täällä ulkona. Laura laskee vähän mäkeä. Tää onkin hyvä mäki, kun on liukas. Hieno on kyllä päivä. Tosi kaunis. En kattonut lämpöasteita, mutta kai täällä ainakin 3 on lämmintä. Välineet vaihtoo. Joo. Oho. Tossa on tuossa ladon päässä tommonen systeemi, mihin saa hevoset kiinni. Minkäs sä nyt sieltä hait? Oota, Viljami. Wow! Jesta sentään. Mä kattelen tässä eilisen videon näitä parametreja. Kello on 1 nyt seuraavana päivänä. Mä julkaisin tää ilta 8 aikaa joskus tää eilisen video. Ja täällä on melkein 6000 näyttöä. Kiitos. Kiitos katsomisesta ihan valtavasti. Huomenna meillä on sellainen päivä, että Viljamilla on neuvola ja Lauralla on hoitopäivä. Ja mä oon näistä samoista tämmöisistä spekseistä katsellut, että mulla oli siis ennen kun meidän autot ei alkanut lähteä käyntiin ja putket jääty, niin mieskatsojia kanavalla oli semmoinen 12%. Mutta tammikuun alun jälkeen 50,9% katsojista on miehiä. Niin miehille tiedoksi, jos ei kiinnosta kauppakassit ja lasten neuvolakäynti, niin huomenna on semmoinen video tulos. Mä oon huomannut myöskin sitä myöten, kun mieskatsojien määrä lisääntyi. Tää ei ole mikään yleistys nytte, mutta tuli semmoinen uusi ilmiö, mitä mä en oo kokenut oikein ikinä. Että vähän semmoista naisvihaa kommenteissa joillakin. En mä mene se enempää sisälle, mutta hyvin sen niin kuin luen rivien välistä, että tällaista. Mutta ne on tosi harvassa, mutta kyllä semmosiakin. Minä sitten koitan blokkailla niitä pois, että ne enää koskaan kommentoi. Toisille se on kovaa, jos nainen on itsenäinen. Nyt menee lentokone tuolla, suihkii tuolla kaukana. Katsotaanpa flight radaria. Mikä? Täällähän on hirveää liikenne täällä taivaalla. Tuommoisia pieniä koneita. GO5. GO3. Private Owner. Mitähän nämä mahtaa olla? Nythän mä hokasinkin, että onhan teidän tultava katsomaan se huominenkin video, kun se puukuorma tulee. 15 heittomottia sekapuuta. Ei ollut koivua. Niin 50 heittomotti. Ja kuljetus 270 euroa siihen päälle. Ulkoilun jälkeen tietysti kuppi kuumaa kaakaa. Viljami nukkui vaunuissa 5 minuuttia, tultiin sisään, niin se ei jatkanut unia. Laura kävi pyörimässä siinä se vanha talli, mitä näytin tuossa aiemmin, niin siinä tallin päässä, niin siinä oli semmoinen iso oviaukko, niin siinä on lato ja siellä on hiekkapohja. Ja Laura kävi vähän pyörimässä siellä, niin minäpä nyt koita vähän pyyhkästä tätä savea hiekkaa pois tästä. Että olisi sitten huomenna hoito päivään kuosissaan nämä. En nyt viiti koko haalaria pestä tämän tähän. Ihan yleispesuaineella. Tässä suihkin. Saattaa siihen joku tahra jäädä. Pitää se nyt leikin jälkiä näkyä. Eihän semmonen työmies tai nainenkaan uskottavaa, jos on aina puhtaat työvaatteet. Paitsi ambulanssissa, niin siellä ja hoitajat muutenkin. Puhtais.
kyllä minun hoitoja urallani kyllä eräätkin pissat ja kakaat ja oksennukset ja verta on ollut päällä. Nonni, hyvä on, ei muuta kuin käyttöön vaan. Kello alkaa tulee 3, pisti kahvit tippumaan uudet ja Viljamilla olisi vaipan vaihtoa tässä seuraavaksi. Ja jos se koittaisi mennä uudestaan nukkumaan vielä ennen kuin on ihan ilta. Viljami menee siinä 7 jälkeen yöunille. Minä herään aamuisin 4 ja 5 välissä yleensä tänä aamuna. Siinä 5 pintaan nousi ylös ja oliko vähän ennenkin. Ja kyllä minä yleensä 8 olen minäkin jo unessa. Niin en näitä videoita kovin iltaa piti jättää. Täällä meillä on ensinnäkin tosi hidas netti iltasi. Niin yritän tähän nyt ennen kello 16 saada tämän lataantua tämän videon. Kiitoksia, jos katsoit tän ja tervetuloa huomenna katsoa puukuormaa. Puukuormaa. Mä vaikka laitan siihen video alkuun sitten minuutit, että mistä alkaa se puusavotta, jos neuvolareissut ei kiinnostele heti aamusta, niin silleesti. Tää oli ihan kiva päivä. Paljon saatiin aikaiseksi. Ei muuta kuin hyviä vointeja ja nähdään seuraavalla videolla. Moikka!